Ja tosiaan aktiivilava perheen kanssa Lohjalla on tästä palkintona syksyllä. Katsotaan, missä keksitään poikien päivänä. Yksi kautta viisi, nyt ei pitäisi olla vaikeeta kyllä, viedä voittoa kotiin. Tasapeli on tällä hetkellä, seuraava kun menee sisään, niin se on sitten sitä vaikka selvä. Sieltä tuli. Antero Lehtoveen perheelle hienon päivän Lohjalla voitoksi, onneksi olkoon. Palataan palkinnosta astialle myöhemmin.